got a long way to go. Mitä duuna? Takaa vähän aurausta. Nyt on nätti säätää, kun nää traktorin työntövarit, niin saa vaan pyörittää tähän tätä. Renkaan kohdalleen. Takasivullasi. Kusipoika. Tehdään tällainen lisäpainopaikkakin tähän etukäteen jo varuksi, mutta ei vielä hitsattu kiinni silloin, kun nämä on vähän tilannekohtaisia tarvittavat, eli keulahan laittaa lisäpainoja vai ei, mutta tällainen näköjään se tarvittua laittaa tuonne. Se nyt saa hitsata kiinni sinne sitten. Mitä oli? Nyt kun tämä auto on aika liikin valmista mun osalta, niin voi hakea vähän lisää aihioita ja tehdä itsellekin uuden. Saa itsellekin jotakin tälleen vuotta aikaiseksi. Meneekö, että mä saan itse tuon pissupojan moottorin kiinni tuonne? Niin se voi olla kyllä, että tätä itse vielä laittaa tuon kusipoika, että tuskin sulta onnistuu. Mä en muistanut sanoa, että vielä kivisoe tehdä tuohon penkityksen jälkeen. Voiko se liittää sen siihen jälkeenpäin, jos mä sanon sen nyt? Joo. Kivisoe puuttuu. No mitäs nyt? Jatketaan elämää niin kuin normaalit ihmiset. Mitä se tarkoittaa? Haetaan yksi aihe lisää, kun puretaan paloihin. Mitä tuollainen siviiliviijätti niin yleensä maksaa? No se on aika tilannekohtainen, että riippuu ihan myyjästä ja auton kunnosta, että 2500 taitaa olla halvi mitä on ostanut ja mutta kyllä näköjään se 800 myyrähän ja haet hankit sillä hintaa. Se on riippuu mihin kunnossa, mutta kuka niitä myy. Tosi vaikea tällaisia löytää näitä viijättiä, että oikein julkisessa myynnissä ikään olekaan, mutta toinen haettiin Karjoilta, kun Pauli löytyi sen rekkareissulla ja nää nyt kyllä löytyy ihan härmästä, mutta eipä näitä kyllä härmästä tuolla viimeiset siviiliä, jotka täällä on makaa. Ei se kyllä enää yhtään tätä siviiliä ihan tarvinnut, mutta aina jos sattuu olemaan ja löytymään, niin ne on vaan melkein pakko ostaa, jos joskus meillä tekee niin. Kuinka voi olla laitteita, mä oon 20 vuotta pellossa kiinni.
Tällä puolella yksi reikä. Se on vaan aika iso. Kaksi reikää. Kolme reikää. Neljä reikää. Jonkunnäköinen korjauskehotus varmaan pitää tästä laittaa. Meinaatko jättää ton simpukan tuonne? Totta kai, kato säästöä. Jarruja pitää kans vähän elevyyttä, jos meillä enää omat käyttää, niin... Siinä on yllekin hyvä yritys ottaa kaikki jarrut talteen. No mitä löytyy? Täällä löytyy 5 uutta hämähäkkilajia ja täällä vähän Epolakin sanoo lailla kunsa. Sen näköinen työmaa kyllä. Hyh. Kärkiväli pitää kyllä putsata näin käyntiin laittaa. Ihmeistä paikkaa ruostunut, kun niinku suht tervetuloa laattialla niinku pyöräkotelo onkin nuo sisäpäät, niin kaikki on niinku ihan lähtenyt irti ja märentynyt. Vähän toisella niitä sun viiettiin, kun nuo ainoat ehejäkkohoidat sun autossa on pyöränkotelot ja tässä on niinku märentynyt. Tämä nyt on tuota niin, verta tuohon edelliseen, niin ei tämä nyt vähän kaukana sitä edellisestä ole. Kuskin lattia, että periaatteessa ei se ole, niin kuin näissä nyt ikään muutenkaan ole, mutta... Näyttää, että tuo tunneli ainakin voi jättää tuohon. Tunneli voi jättää, mutta kai tämä muuten on niin sama homma kuin edellisessäkin. Ihan ok, tällaisia nyt näin on. Ei tämä parempi kyllä enää mistään vaan löydä, että kyllä niin vanhoja rupeaa olemaan ja kauan maanneita. Tämäkin on maannut vissiin joku 15 vuotta johonkin pellolla, niin näitä on vähän tällaisia. Tuossa tosiaan kun odotellaan vielä muutamia osia tuohon Fiattiin ennen kuin päästään penkkiin sillä, niin tässä ollaan vähän tuumattu tätä videosarjahommaa, että vähän kiinnostaisi lähteä tekemään vielä toista sarjaa tällaista, mutta vähän eri twistillä. Tuon Fiat-sarjan aikana on hyvin paljon tullut esille sellaisia kysymyksiä, että mitä on koko jokkis ja miten niin kuin menee ostotarjoushommat. Ja vaikka tämä ralli jokamiesluokka on Suomen suosituin autourheilulaji, niin silti ihmisillä on tosi paljon sellaisia ennakkoluuloja ja epätietoutta tästä lajista. Niin päätettiin tuossa kerätä 133 faktaa jokkiksesta. Tässä sarjassa tosiaan rakennetaan uusi 133 Jonille SM-miihin tai liikahan, mikä se nyt ikään meinaakaan mennä. Ja sitten elvytetään tuollainen vanha veteraaniauto, eli rakennetaan kyläkisa-auto ja mahdollisimman edullisesti. Tähän nyt tulee olemaan oikeasti aika kova operaatio kerätä noi faktat läjään, että siitä saadaan oikeasti semmonen kattava setti. Eli laita mulle viestiä, kommentoi täällä YouTubessa tai Facebookissa, minkälaisia on sellaiset asiat, mitä tässä olisi niinku fiksua tuoda esille. Tuossa muutama kuukausi takaperin me käytiin hakemassa kaverilta tuollainen Fiatin hytti. Siitä on kaikki osat otettu jatkojalostukseen ja se oli vähän niinku hyljetty jo, että se viedään tuota sulatukseen. Siitä on otettu niinku ihan kaikki irti. Että siinä on turvakaaret, mitä muuta. No hieno ruveta tuosta tekemään. Oh. Se on ihan hieno. Onneksi meillä ei jää niin paljon noista siviilistä kaikkia hammastankoja ja kynkkiä tällaisia, mitkä voidaan hyödyntää tällaiseen romuhun. Tässä nyt tulo tällainen pakkoelevytysauto. Saa kaikki katsella, että ne kaikki aina uusia on.